Hello, kannattaa olla Hello. 1031. Ja mitäs meillä tapahtuu tänään? Tavallinen viikko. Joo, ihan tavallinen viikko tässä on taas pelattu. 3 pelipäivää ja kausi rullaa eteenpäin. Kausi rullaa kuten kuuluukin ja alkaa vähän niin kuin vauhtia pääse pikkuhiljaa, kun alkaa olla pari kolme pelipäivää per Joo. sarjataso pelattuna. Nyt alkaa vähän ja nähdä sitäkin, miten porukka sitten pärjää tuolla yleensäkään. Kyllä. Mutta muistutetaan vielä tähän alkuun yksi asia. Mitä me piti Joo. muistuttaa? Meidän piti muistuttaa tästä Fantasista, joka löytyy Canastatsista. Kanastats.com kautta fantasy. Taisitko klikkaa sieltä oikeasta yläkulmasta sitä omaa profiilikuvaketta, niin sieltä alta löytyy fantasy myöskin. Sitten uusin kausi S10, niin sieltä pääsee omaa joukkuetta kasaamaan. Ja joukkuettahan voi sitten aina myöskin pelipäivien välillä käydä muokkailemassa vähän. Pääsee myymään sitten ei niin hyvin menestyvät pelaajat ja päinvastoin. Niin kannattaa muistaa sieltä. Ainakin viime kaudella täytyy jotain palkintojakin jakaa fantasyissa pärjänneille. Aivan. Muistaakseni sitten jotakin irimattoa tai jotakin tämmöistä sieltä sai, mutta kannattaa ehdottomasti käydä vähän myymässä näitä pelikavereita. Ai myymässä pelikavereita, mä oon vasta ostanut. Mites sä? Se myyminen on paljon hauskempaa, mutta välillä pitää myös ostaa. Okei. Mutta joo, hei mennäänpä ihan asiaankin sitten. Laitetaan tuosta statseja näkyville. Joo. No, maanantaina pelattiin Mastersia. Masters. Ja alko ensimmäinen Joo, pelipäivä oli niillä vasta. Masters oli nyt niin kuin viimeinen sarja, joka aloitti kautensa ja se tapahtuu nyt tämän viikon maanantaina. Ja tältäpä se nyt näyttää, tämä top 16 tästä ensimmäisen päivän jälkeen. Mitäs tulee ekana tästä huomiota sinulle meille? No, tässä on yllätyksiä. Esimerkiksi, no en olettanut, että CG olisi noin ylivoimainen. Vaikka nyt onkin vasta yksi pelipäivä pelattu, mutta niin kuin yli tuplat pisteitä seuraavaan, joka on Securitas, ja tätä en myöskään olettanut. Niin, sekin Securitakselta lähti kovimmat pelaajat pois, tai ainakin osa niistä kovimmista joukkueen kantavista voimista, ja nyt sieltä täällä on yksi viime kauden Securitaksen ykkösjoukkueen pelaaja tuossa Niin. jengissä vain jäljellä, edelleen ovat kakkosena. Okei, CG, siis kolme kanaa, ihan älytön suoritus, ja On joku ihan rokkaa jäätävä. täältä vielä, niin ei täältä kukaan silleen niin kuin hirveästi erotu, että ihan niin kuin Joo, aika joukkueena. tasainen. Joo, on kaikki suorittanut, kaikki on pelannut kovaa tuolla, ja muutamia klippejäkin muistaakseni nähdään heidän otteita tuolta serveriltä, että vaan tulee niin kuin hirveällä vimmalla päälle ja ei vaan pysty pysäyttämään tätä porukkaa. Joo. En ymmärrä yhtään. No sit pitää mainita näitä ehkä ei niin nappiin menneitä, että jos on ennen kautta moni on varmasti veikkaillut muun muassa SSAB tuonne kärkikolmikkoon. Joo, tämä oli aikamoinen yllätys myös. Siellä 14. Favotsi on Kyllä. varmaan niitä tämän serverin kovimpia ampujia, mutta ei Vähän nyt damakea oikein. ainakin kertoo siitä. No joo, on siellä niin kuin näköjään damagea kerätty, mutta ei se nyt oikein ole lähtenyt kuitenkaan tuo homma, että Joo. joukkuepelihän tämä on, ja Mastersissa ei enää se yksittäinen pelaaja ihan niin paljon vaikuta, mitä tuolla alemmissa. Just näin. Oliko se jotain Mitäs? muuta vielä? No ehkä sitten pitää mainita myös tämä Telia joukkue. Ehkä sieltä vähän enemmän olisi odotettu kuitenkin. Joo. Ehkä katsotaan pari klippiä tuossa myöhemmin, minkä takia pistemäärä on Aha, tämmöinen, totta. mutta Tälle on selitys. tälle on selitys ja se selvii tuossa ihan hetkisen kuluttua, kun tuonne klippeihin asti päästään. Mutta Joo. kuitenkin pitää, yksi vielä tämmöinen asia, mikä pitää aina niinku muistaa mainita, jos jotain tapahtuu, eli nämä Elisan kaksi joukkuetta. Mä arvasin. Joo, kerro vaan. Tää on sun juttu. Me tiedän, että tässä tulee vähän palautetta jälkikäteen työkavereilta, mutta tässä oli semmoinen tilanne, että Reset-joukkue pelasi kahdella varamiehellä. Olin siis itse toinen näistä varamiehistä ja Polkkatukka oli sitten toinen. Ja vaikka meillä oli kaksi varamiestä ja me oltiin siis joukkueen kahden kovimman ampujan tilalla, Oho. silti tämä ykkösjoukkue on niinku täällä vasta takana. Niin Mä vähän näytän niinku, nyt ykkösjoukkueenkin statsit. no näytetään nyt, ja täällä oli ihan niinku main rosterin paikalla, täällä ei ollut Joo. varamiehiä tai mitään, mutta takan tänne löytyy sitten kuitenkin. Et eiköhän tämä ottaa se sama viimekautinen taistelu siitä ykkösjoukkueen tittelistä, niin jos kerta Joo, ja näet. varamiehilläkin pärjätään, niin entäs sitten ilman niitä varamiehiä? Niin, vai onko niin, että varamiehillä onkin toimivampi joukkue sitten Niin, se on totta. kyseessä? Se on totta tuolla. Mutta
Hyvä tiukka kamppailu on tulossa, kun 3 pistettä on ero. On tätä jotenkin tietenkin itselle semmoinen hyvin tärkeä asia tätä kamppailua seuraa. Tätä tullaan seuraamaan täällä. Oho, anteeksi kaikille, keitä ei kiinnosta. No, mennään sitten eteenpäin varmasti. Eli tiistai, kuten aina, kakkosdivaripäivä. Joo. Ja nythän täällä on semmoinen tilanne, että osalla on 1/2 pelipäivää takana tässä kohdassa. Mm. Joten painetaan tuosta ja katsotaan pelkästään kakkospäivä. Näin on. Nyt me nähdään tuosta, kaikkeilla on 4 pelattua, niin tässä on kakkospäivän pisteet, eli tämä oli, sanonko nyt väärin, mutta oliko tämä nyt B ja C lohko vai A ja C? B ja C. Riippuu, missä lohkossa te olitte. Emme oikeasti tiedä enää. No. Mutta sanotaan, että tämä oli B ja C lohko, kivittäkää sitten, jos meni väärin, mutta mä voin tehdä tässä salaa tarkistusta samaan aikaan, joo, ei kerrota kellekään. No, täältä ei ole, ei täällä kuin hirveästi kerrottavaa tästä pelipäivästä jäänytkään sinänsä, eli täällä nyt Vincit oli selkeä Kukkulan kuningas, 2-4 pelistä aina hyvä suoritus, ja sitten toppari, 25. Joo, ihan jäätävä. Mitä tuo tekee, niin kuin 6 per peli? Niin, häreily 6. Niin kelpais kyllä kovasti. Mm. On tää toki muitakin hienoja suorituksia, ihan niin kuin hyviä pistemääriä, mutta ei mitään semmoista silmiinpistävää. Ja oli B ja C. Oli B ja C, yes. Joo. No niin, se on katsottu. Niin, täällä on monella joukkoja, täällä oli yksi hyvä, niin kuin täällä on Snakeys, 11 fragia. Ramirentille oli ihan vastaava. Siinä on tasaisempaa, juu. Täällä oli joku muukin joukko, mitä katsoit. Siellä oli yksittäinen pelaaja. Olisiko ollut painat täällä? Kyllä, herra on Prosemeksi ottanut 12 frakia. Täällä tämmöisiä yksittäisiä onnistui siellä sun täällä, mutta ei nyt silleen hirveän silmiinpistävää kuitenkaan. Joo. Täällähän nähdään kakkosdivarista seuraavan pelipäivän jälkeen vähän niin kuin paremmin, kun kaikilla on saman verran pelejä. Niin, pystytään viikon päästä katsomaan sitten ihan niin kuin koko sarjan. Kyllä, sitten pystyy vähän paremmin vertailemaan. Joo. No, yksi pettymys pitää vielä täältä pelaajastatsien puolelta näyttää, että kun en itse ole vielä ollut servulla, niin tämä rengashomma on vielä ihan niin kuin alkutekijössään täällä. Että ootellaan. Joo, mä veikkaan, että kun sä yhden pelipäivän pääset pelaamaan, vaikka muut on pelannut jo 2, niin kyllä sä sinne ykköseksi. Joo, kyllä tuo on niin kuin kunniatehtävä. Ei siitä sen enempää, mennään sitten tuonne. Mihin me mennään? Kolmosdivariin. Eli torstaina se olit peleillä. Juu, valitettavasti. No niin, kerropa, miten meni pelit. No, ihan päin prinkkalaa. Se oli hirveä kiltisi. Todella paljon huonoa tuuria. Joo, käytin itse ehkä vähän rankempia ilmaisuja, kun keskustelin asiasta tiimiin kanssa. Joo, täällä oli muutamia, jos vertaa ekaa päivää, niin Applicomilla oli vähän tämmöinen alavireinen, mutta niin oli muun muassa OptoFidelityllä ihan samannäköinen käppyrä täällä, että sattuu sitä muillekin, jos jotakin positiivista yrittää etsiä epäonnistumisesta. Mutta taisi pelata vaan yhden kartan kahdella, jos oikein muistan. Aa, niin no sehän selittääkin. Niin täällä on, joo, kyllä, täällä on niin kuin 5 peliä, muilla on 8, kyllä. Joo. Niin, ja sitähän oli ehkä vielä tätä tärkeämpi, on tämä tärkeä asia huomata tämä teidän epäonnistuminen, mutta hyvin tärkeä on myöskin huomata se, että mikä joku tältä puuttuu. Niin, täältä on nyt sitten siirretty NetHitti kakkosdivarin puolelle. Joo, NetHit pelasi toisenkin pelipäivän, ja jos en väärin muista, ne voitti 2-4. Joo. Ja sitten NetHitille sanottiin, että onneksi olkoon kolmosdivarin voitosta, tervetuloa kakkosdivariin. Se oli ihan sillä selvä, että nähdään sitten, että mikä on NetHitin tahti tuolla kakkosdivarin puolella. Mutta täällä vähän niin kuin asetelmat muuttuu sen myötä aika rankastikin. Ja täällä on tiukka kärki, täällä on monta joukkoja, jotka on ihan silleen iskuetäisyydellä tuosta kärkipaikasta. Että niin on. Ja on niin kuin, vaikka nyt täällä on, sanoisin, että ainakin meillä on, ja OptoFidelityilläkin on mahdollisuus nousta tuonne kahinoihin vielä, niin kuin jos saa normaaleja pelipäiviä. Kyllä, ja jotenkin se muuttaa sen NetHitin poistuminen hirveästi, kun se ei ole semmoinen, että tuuripeli, että tuleeko noin vastaan, että loppuu peli siihen vaan. Niin kuin no nimenomaan, että nyt uskaltaa sitten lähteä niin kuin puskemaan kaikki mahdolliset kompot, tavallaan ei tarvitse pelätä, että onkohan siellä nyt sitten se NetHitti vastassa, niin kuin oli 2 kertaa meillä viimeksi. Okei, niin. Että tuli niin kuin kokemuksella tämä. Joo. Mutta jännä nähdään, siellä on nyt Valtoria, Poromankin ja Lounea kovilla sijoituksilla, täällä on mielenkiintoinen sarja tulossa vielä kolmosdivarissa. On, ja siis joukkoitahan nyt on vähän, että nyt meitä on enää 14.
Aivan, se on totta. Se on siellä on hyvin, hyvin tilaa pelata kyllä. Tilaa löytyy. No, kolmosdivari on kyllä yleensä ollut sen suhteen varma, että se ei niin kuin tylsäksi muutu silti ikinä, että vauhtia. Ei, siellä tapahtuu erikoisia juttuja. Tuossa on klipeissäkin pari semmoista, että ei voi tapahtua missään muualla kuin kolmosdivarissa. Okei. Mut niin, siinä oikeastaan statsien puolesta, no käydään nyt kurkkaamassa vielä. Oho, kova! Okei, siellä on oikein pistetty yritystä. Tässä on turbomursu yrittänyt ihan oikeasti, joo. Joo. On tätä kaikkea muutakin. Vähän naurattaa täällä tämä NetHitin Snari 52 fragia kahteen pelipäivään täällä kärjessä. Katsotaan, saadaanko tämän kauden aikana sitten ohitettua kuitenkin. No vois kuvitella, jos Pekimoni on ottanut 25 kahdessa päivässä, niin että se... Vois kuvitella, joo. Jos sama tahti jatkuu. Mutta hei, siinä oli kaikki statsit. Vai tuleeko vielä jotain lisättävää mieleen? Ei, mä haluaisin mennä noihin klippeihin. No niitä nimittäin riittää. Niitä riittää, siis niitä oli todella paljon. Siis Masters-pelipäivän jälkeen oli jo niinku tyyliin 20. Mä olin sillä, että mä meinasin klipata muutaman tilanteen lisää, mutta enpäs klippaakaan, kun näitä on jo niin paljon. No, ei tuossa nyt oikein voi sanoa muuta kuin, että mieluummin näin vain kuin sitten niin, että meillä ei ole yhtään klippiä tai muuta. Mulla ei kuulu äänet. Joo, laitetaan tuosta, niin sekin kuulet, mistä on puhe, mutta joo, lähdetään klippejä eteenpäin vaan, ja näitä oli joku 14 tai jotain suunnilleen. Ei, nyt ihan on niin kuin hyvä määrä katsottava. Joo. Lähdetään menemään. Yes. Hyvää servulla enemmän kuin kaikki joukkueet niin kuin yhteensä, mutta Oho. Ja täällä sählätään, täälläkin on toimintaa. Saksoni ei, näyttää siellä. Saksoni Turust. Ja tässä huomataan, että mikä ero on turkulaisella ja naantalilaisella. No, tässä se näette. Naantalilainen olisi hoitanut homma jo kotiin. Jotenkin tosi näppärästi ei, kyllä, kun tuo auto käyntyy soimaa taustalle. Jep. Sieltä tulee Mad Fini, kato. Hyvä Jori, anna mennä. Hei, onko Valtorin ensimmäinen piste? Sieltä se tulee, kaveri. Murskataan siihen vuosi. Joo, Valtorihan lähti Mastersiin vähän silleen altavasteen asemasta, että tuleekohan yhtään pistettä, mutta heti toisessa kartassa tuli ensimmäinen piste kuitenkin sitten. Toisin kuin viime vuonna ei tullut ensimmäisenä pelipäivänä pistettä, niin nyt sitten Valtori sai pisteen. No niin, tämä oli ihan positiivinen ja taisi tulla myöhemmissä kartassa vähän vielä lisää pisteitä, että ei jäänyt päivänä ainoaksi myöskään. Joo. Silleen ihan hyvin. No nyt meni Valtorin ihan hyvin, niin no en sano enempää. Katsotaan. Tuntuu saavan siis on kympillä myöskin samantyylistä meininkiä, mutta katsotaan nyt miten käy, kun sinne lähdetään sekuritaksi suuntaan antamaan tavaraa. Näin sieltä puolia toisin annetaan ja nyt hypätään kyllä sitten ihan väärin suuntiin saman tien. Siellä tapahtuu muuallakin. Tony ottaa hardpanetin konttaamaan. Näin siellä myöskin Eli2G konttaa. Tony lähtee kuitenkin Chikeni toimesta konttaamaan heti vastapalloon. Ja näin sieltä löytyy vielä Saksoni sekä Madfini pelistä, mutta siihen tipahtaa Madfini. Chikenille jää 12 HP. Saksoni viimeinen pelaaja jäljellä. Ja sieltä tipahtaa Saksoni. Nätti. Ja näinkö siinä käy, että Valtori ei saanut tästä pisteen pistettä nyt sitten itselleen. Näin, siinä kävi tosiaan. Mutta aika nättiä peliä Chikeniltä kyllä pakko sanoa. Siinä hyvin käytetty puuta hyödykseen kovarina. Niin, sulki aina toisen niin kuin vihun pois ja katso toista. Ja kyllä, tosi fiksusti pelattuu sen suhteen. Nyt meillä on sitten semmoinen kahden, aika pitkänkin klipin mittainen pieni nautiskeluhetki. Okei, nyt vähän. Ota hyvä asento, Jonne. Otetaan. Yes. Muutamat joukkueet tosiaan siis vaihtanut tuolta Zallusta Mastersin puolelle. Näin ollen täällä halutaan selvitellä ne omat menomeista. Zepsua vaan peli, laittaa sitä Chikenin polvilleen. Ja näin on vaan Telia tämän homman sitten sekuritta vastaan. Karvitsi on siellä sitten mukana. Ottaa sieltä keksien. Mientsiä tippuu, nyt tippuu Zepsukin. Ja laittaa siitä, herran jumala, mitä tämä Karvitsi tekee. Poimii siitä Telian kaverit aivan ilmaisesti Mikko Kuustosella rautatähtäimellä. Come on! Upeita suoritusta kyllä Karvitsilta. Joo, siinä pistettiin kyllä aika vikkelästi tuo haepista kupoliin. Ja jatketaan. 8 varjoa, 8 pelaajaa ja todennäköisesti 8 ei tule täältä hengissä selviämään kotiin. No ei varmasti. Haepissa itse asiassa ottaa tuosta pihalta karkin ja nyt katsotaan sitten. Nyt katsotaan tämä homma uudestaan. Kuka tämän tulee saamaan tätä haltuun?
Sen mä tiedän kyllä, että Securitas tätä ei halua kyllä luovuttaa. Karvitsija vaan jälleen tuttuun tapaan peli lähtee keksien vaihtoon. Eli kaksi kerää pisteet Hardbanditin hakaa ja Epiksen. Kyllä. Winchesterilla haetaan, kun kaveri kääntää selän pikkasen väärään kohtaan. Zepsu ottaa sitä Tsikeenin, tuttu kaveri siis Knokeissa myös Securitaksen puolella. Ja nyt ottaa Zepsu sieltä sitten yrittää haastaa seuraavaa haeppis. Ollaan haettu, eli kaksi keisen käy hakemassa. Ja näin lähtee Karvitsin toimesta Zepsu vaihtoon. Ja kyllä, tyylipuhdas 4-0 voitto. Jälleen tuttuun tapaan Securitaksen Tsikeenin Knokeissa. Tämä oli vähän kuin kertaus edeltävästä, että mitä sinällä uutta. Niin siis mitä? Joo. Ensimmäisessä, niin kun Tsikeeni oli Knokissa, niin Tsikeeni laittoi mulle viestiä sitten, siis myöhemmin tietenkin, niin että piti Telia herrasmiehinä, kun ne ei flussannut sitä. Aha. Mutta Telian puolelta taas kerrottiin, että se oli vahinko, että sitä ei flussattu. Kaikki odotti, että joku tekee sen, mutta se oli sitten jäänyt tekemättä ja siitä oli tullut huutia vielä niinku tiimin sisällä, että miksei sitä plussa. No totta kai tuli sanomista sitten, mutta on tuo vähän, että ekana hypätään niin kuin ekassa Miramarissa ja 4-0 turppiin ja sitten hypätään uudestaan ja taas 4-0 turppiin, niin kyllä siinä voi vähän nyt Telia miettiä, että niin kuin, mitäs ensi viikolla sitten. Että. Ilmeisesti, no. Ei kerrota tästä sen enempää. Okei, ei paljasteta ihan kaikkea vielä. Ei paljasteta kaikkea. Mulla oli jotain tästä toisesta. Niin, Haepis sanoi, että se hyppäsi siihen ulos sen takia, kun se katsoi, että siinä on AK, mutta olikin ollut pultti. Mm. Sitten kävi vähän huonosti. Se ei ollutkaan ihan lähitaistelun soveltuva pyssy. Joo, mutta ihan viihdyttävää tämä oli tietysti. Oli se vähän itsekin oli. Servulla hassua katsoa Killfeed hetkinen. Peli alkoi just taas sama joukkue tippui Servulta pois, että mikä homma. Mutta yleensähän siinä alussa ei tapahdu mitään, niin ihan hauska, että tässä oli tämmöinen kontentti. Mutta tämä selittää sen statsihomman ja katsotaan, mitä ensi viikolla sitten näiden joukkueiden kesken käy vai käykö yhtään mitään. Joo, tätä jäädään sitten loppukaudeksi jännityksellä seuraamaan. Mutta mennään eteenpäin, meillä on vielä isolla ja hyviä klippejä jäljellä. Kaveri menee nyt sitten välistä ja pää kylmänä, niin kuin olisi sitten nestejäähdytyksen lisäksi jollain muilla tavalla jäähdytetty tätä kaverin kupolia, mutta nyt sitten mennään seuraava väliä. Oi, että kun oli kyllä kaunis. Oho. Itä kaveri kääntää maiseman suoraan tähän Zepsun suuntaan ja ihan suorasta linjasta pääsee kaveri antamaan tukemille M2-osilla otsalohkoon ja näin. Sieltä sitten Telia ottaa sen yksinäisen pelaajan pois. Kyllä. Lähti kyllä äkäisesti kaveri vaihtoon ja rinkikin heittää sinne piirakalle. Se oli ehkä ihan tämmöinen hyvä lohdutus tähän perään, että kyllä välillä onnistuu myös Kittelien joukkueella. Niinpä. Mutta ihan nätti auto on kuitenkin osu vielä tällä. Mm-hmm. Ei tapahdu ihan joka päivä. Ei. Sitten eteenpäin. Se tästä jatkamaan edelleen eteenpäin. Ja. Niin, en tiedä. Siinä on Lemons Demons takana tulossa vieläkin perässä autossa ja siinä on turbomursu kuskina ja siinä tiedetään, että kavereille ei ole minkäännäköisiä geareja vielä hommattuna, niin katsotaan nyt sitten, miten menee turbomursulle. Ei itselläkään ole mitään kaavoja ja lemonsa, se tulee sieltä sitten haulikon kanssa ja ampuu siitä auton kyljestä ja mitä? Ikävä tunnelma. Upeeta. Halo. Aika ikävä tunnelma on kyllä nyt täällä serverillä. Ai. Siinä kävi ehkä pikkunen. Rakekuittaisiko sieltä yksi? Taisi tehdä näin, joo kyllä. Voi ei. Joo, sattuuhan näitä tässä kaiken näköisiä. Siinä ehkä pikku auto-onnettomuus ja vihu oli nyt oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niin Jep. Olihan tuo nyt hieno. Ai että. Sitten katsotaan vähän mallia, miten työstetään. Ehkä jopa third partyin, koska muuten rupeaa olemaan sitten jo aika ahdasta. Kyllä, täällä Haepis antaa. Markka laulaa. Red Dot Markka. Vielä jäi 5 kuulaa jäljelle. 2 kaveri saatiin konttamaan ja nyt sieltä löytyy viimeinen kaveri siitä. Ja näin nice. Keksiä pistää Jonitsuhin. Haepis pistää loput. Puolustus
voimien MPKK tipahtaa Telian toimesta sinne halliin varsin vikkelästi ja erittäin, erittäin komealla toiminnalla, varsinkin Haepiksen toimesta. Haepis, joka onko nyt käytetty termiä eläkkeeltä palannut tänne? Mm-hmm. Eläkkeeltä palannut Haepis. Joo, mm-hmm. Siis tää oli sanoma eka peli, missä tuli tuo hieno pulttisotti kiinni ja sitten oli tämmönenkin tilanne. Joo, siinä, että samasta paikasta sitten. Aika tyylikästä pelaamista Haepikseltä kyllä. Mm. Totta, siinä olikin viikon onnistumiset sitten siinä. Niitä oli aika niin, paljon. Niin, meillä oli tosi paljon onnistumisia. Toki nämä nyt oli taas vähän tämmöisiä, että mikä lasketaan, että olihan niin toi, mikä on sitten, kenen. No, niin, en tiedä, oliko se epäonnistuminen tai feili se totta. Aploin ajaaminen. Joo. Se oli ehkä vähän feili kyllä, joo. Niin. Mennään sille, että se oli myöskin Esro onnistuminen. Joo. Seuraava klippi on sitten vähän semmoinen, että pitäisi vähän ehkä kysyä, että mitä. Joo. Nyt se on pelkkä kämperbanana jäljellä. Ottaa kuitenkin yhden, pistää Juspan konttaamaan. Löytääkö Kaholan sieltä? Kyllä löytää, pistää Kaholan todella lovelle. Mutta ei vaan löydä sitä viimeistä kuulaa perille millään. Ja näin sieltä Tiksu tulee jo jeesamaan. Ja nyt sieltä löytyy, ammutaan vähän sitä knokkiakin siinä. Ja sieltä tulee, miten oi, ihmeessä oi, Kahola oi, pääsee oi, ottamaan oi. 4 HP:lla rehtiä tuossa kohtaa onnistuneesti kämperbanana vastaan. Siihen en tiedä vastausta minä, ja veikkaan, ettei tiedä edes kämperbanana, mutta haluaisin varmaan tietää. Tiedä. Mutta siinä ammutti käytännössä kokonainen lipas ohi 1 HP-vihun tai 4 HP. Kyllä, kyllä. En ymmärrä. Tuntuisi kyllä tosi ikävältä, jos itselle kävisi noin. Joo, ja unohdetaan se, että just ennen tuota tilannetta kämppärin joukkue oli sitten allekirjoittaneen joukkueen juuri nyt tossa. Tai tavallaan siinä sekin oli myöskin vielä Aspokomppi mukana, siinä oli vähän kaikki mukana, mutta aika hyvin röpötti. Oi ei. Ehkä tämä toimii hyvänä muistutuksena meille kaikille, että myöskin näillä kovilla pelaajilla joskus röpöttää. Totta, että niitäkin vastaan voi pärjätä. Kaikilla röpöttää joskus. No, mutta seuraavan klipin jälkeen on sitten Tesan vuoro vähän selittää. Mä en odota tätä. Mirangelista ja hetkinen. Desha. Oho. Oi joi, rikut siinolta oikein hienoa puolustamista siinä Aspea estetään. Parhaan mukaan vielä pystyy. Oi joi joi. Ryömit Deshaa. Nyt on. Ei. Oi voi. Desha. Hyvin siinä rikut siinä yritti, mutta. Desha. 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 Hei. Niin. Onko sulla kaikki hyvin? Ei oo. Ei. Miks sulla pääs käymään näin? Mitä kävi? Ei voi hyvin. Saadaanko me joku vastaus kanatarkissa? Saadaan. Bullspotti lupas mun puolesta. Mitä? Hetkinen. Missä tää tapahtuu? Huhu, mikä cliffhangeri toi tuohon loppuun, että mitä? Niin, nyt meni kyllä sillä vähän aikaa tapahtui. Mut hei, nyt on se aika selittää sitten. No, aloitetaan ihan jo siitä, että me ei päästy hyppää meidän normikompsille niin kuin ollenkaan tuossa Erangelissa, koska lentoreitti, niin me otettiin sitten Rosokki. Ja no, yritin ottaa autoa ja en vaan nähnyt Vihunlandia ennen kuin oli liian myöhäistä. Ja myöhästyin ja hän ajoi minun päältä. Lähdin konttaamaan ja se vihu lähti poispäin. Ja en mä tiedä sitten, kun se varmaan se kuuli, kun Riku tuli hakemaan mua pelastamaan, niin se kääntyi takaisinpäin. Ja sitten Riku ansiokkaasti hienosti yritti estää sitä ja hyvin alku onnistukin siinä valitettavasti sitten toi viimeinen tapahtui, että se pääsi ajamaan yli flussaamaan. Aika surullista, mutta kyllä. Jos äsken oli, en ole pelannut pubkia sen jälkeen. Niin. Niin, sitä vaan vielä, että kun äsken oli hyvä muistutus, että kyllä niillä parhaillakin röpöttää, niin ehkä nyt voi sanoa sitten, että kyllä niillä kaikilla parhaillakin unohtuu, jos katsoo, että vihu hyppää samalle autolle. Joo. Tai jotenkin silleen. Mutta joo, Eikä siinä oli päivän failit. Kukaan muu ei tänään feilannut kuin Kämppäri ja Desha. Ja kiva, hei. Sitten katsotaan vähän tämmöisiä erikoisempia tilanteita. Se haippi, se on ihan yhtä ilmainen kuin kaikki muukin, kun ampuu vaan, että ihan yhtä lailla se kaveri kuulaa tottelee. Eli siinä se karvitsi, näytti sen sitten toteen samaan kautta, että nyt veme jotain sitten sekoilee. En mä tiedä, miten tätä
No niin, kato, aivan nautin tästä. Veme ja Tiksu, joka on antanut mulle niin paljon kyllä aina niin, kuin, niin sanotusti sitä hyvää, jos ollaan oltu Servula vastassa. Ja Veme ainakin nautiskellut aina, kun meikäläisen laittaa tottiin, mutta nyt tällä taputtaa koko Aploy-yhteisen. Veme on kirkolta hoidettu pois ja oli kyllä tyylipuhdas toi tanssi tuohon aivan loistavaa meininkiä heti alkuun. Mutta... Ai että, Veme on kyllä semmoinen yhteisön suosikkipelaaja aina kaikissa tilanteissa. Totta. Mutta hienot tanssit Aploilla, ei siinä oli, mitään. Oli. Sitten seuraava klippi on taas vähän enemmän sarjassa, meidän pupki osaa aina yllättää. Mm-hmm. Mikä siellä on herra ja prousenä hengissä. Ollaan onneksi talon takana. Hetkinen, mitä tuolla on tapahtunut Killfeedissä? Hei, nyt mennään katsomaan. Mikä Telia? Onko täällä taas nyt selvitetään jotain Hampaaton heitti pelivirhettä pannulla vai? What? Mikä homma? Ei, kun pelivirhe on jumissa. Tänään just Jimsin YouTube-lähetyksessä kysyttiin, että onko eSports ready-peli tämä pubki. Ja tässä nähdään. Pelivirhe on siis tullut tähän ilmeisesti, hypännyt tähän mankkarin päälle. Ja nyt hän on jumissa tuolla. Ei saada kaveria ylös. Hän on alueen ulkopuolella juuri sen verran. Tämä on tämmöistä, niin kuin ei pitäisi käydä. Voi voi. Tämä oli vähän tämmöinen, että ekana niinku fiilistä, että mitä tapahtui sitten. Mm. Silloin oli vähän niinku odottava fiilis, että jotakin hyvää täällä on. Mä tapahtui ihan hauskaa, mutta sitten vähän niinku, ei. Joo. Mutta ihan, että miksi se on mennyt tollaiseen paikkaan? Niinpä. Ehkä pelivirhe voi katsoa tuohon kommentteihin kertomassa vaan, että miksi piti mennä sinne pöydälle. Jep. Mutta sitten viimeinen klippi on itse asiassa vähän tämmöinen bonus, että tämä tulee kyseisen pelaajan omalta kanavalta, kun oli oma striimi päällä tuossa pelien aikana, niin katsotaan tämmöinen upea tilanne. No niin. Onko jollain auto tuossa? Takana auto. Hei, saatiin auto. Ilmaiseksi. Se palaa jo, en mä en siellä. Tuossa on pukki tuossa eessä. Kaksi meistä pääsee pukkilla tuosta pois. Ei, täällä on toinenkin pukki eessä siellä. Ei, se auto kimpos minuun mitään. Revakkaan täällä. Semmonen auto. Ei mulla oo savuja, on mulla. Ootahan nyt. Joo, ei. Heittäkää lisää savua tähän. Savua. Alue tulee minuutissa. Joo, ilmanen auto, mutta vähän... Mutta sitten tuhottiin se. Joo, vähän ikävät tunnelmat tuli nyt sitten oma auto alle jäädä. Ja oli jännäksi meni suoraan, sitten auto niin kääntyi sen räjähtämisen jälkeen ihan niin suoraan sivulle siitä jotenkin. Joo. Niin ei varmaan osannut odottaa, että sieltä tulee päälle sitten semmoinen. Se oli siis tuolta Turbomursun kanavalta ja ES Edu oli kyseinen joukkue. Hauska. Mutta siinä oli kaikki klipit, klikataanpa sitten tuosta noin. Ja laitetaan noin. Melkoinen määrä klippejä. Oli, mutta hei, hienoa oikeasti, että olette jaksanut klippailla nyt. Joo, helpottaa ihan todella paljon kyllä meidänkin tekemistä. Ei tarvitse kaikkia lähetyksiä. Totta kai me katsotaan muutenkin aina, kun kereetään kaikki lähetykset. Joo. Mutta ei ole ihan niin pakkoa sitten katsoa kaikkia. Niinpä. Saadaan apuja klippien kanssa, se on hyvä juttu. En tiedä, vähän rupesi jännittämään, jäin miettimään nyt Securitas vastaan teille ja homma, että mitenköhän mahtaa jatkuu sitten seuraavana Mastersin pelipäivänä, mutta... No niinpä, minä tiedän, mutta... Aha, älä spoilaa. En spoilaa. Niin, Mastersin seuraava päivä odotellaan, niin mikäs meillä on sitten tulevan viikon aikataulu? Meillä on Challengers heti huomenna maanantaina. Yes. Sitten tiistaina pelaa kakkosdivari. Mm-hmm. Ja torstaina on sitten tämä jännitysnäytelmä, eli Masters. Ja nähdään sitten, että miten käy se kutelija. Ja tiistai on kiva, mekin pääsen aloittamaan oman kakkosdivarikauden, niin jes. Sitä odotellaan nyt, että mitenkä homma lähtee sillä käyntiin. Mm.
Mitä sitten? Mietipä semmoista asiaa, että kausi on vasta alkanut, siis 2 viikkoa pelattu. Ja on jo 2 siirtohuhua. Mitä? Kyllä. Mm-hmm. 2 siirtohuhua. Onks ne nyt huhua vai varmoja juttuja? No, ne on varmoja, mutta ne on vielä huhujen asteella, että mä en rupea niistä sen enempää kertomaan. Mutta varmoja, mutta huhuja. Asioita on tapahtunut. Okei. Mutta tälleen se menee, että jos joku meinaa työpaikkaa vaihtaa, niin ekan katsotaan, niin meillä on kanaliikajoukkuja ja sitten vasta kaikki, muut. Että se on ihan, niin kuin, arvostan, oikea tapa. Nämä henkilöt saa itse kertoilla sitten niistä. Joo, meillähän heti selaamaan tuo Discordi, että minkä firman tekee ja on kenenkin nimen perässä. Että totta, siellä voi vaikka löytyä vinkkiä. Joo, okei, kiinnostaa. Ei varmaan sitten muuta tältä erää. Joo. Me palataan asiaan taas ensi viikonloppuna, jos ei ihmeitä tapahdu. Ja, muistakaa katsoa Kanaliikan pelejä ja muistakaa käydä pelaamassa Kanaliikan tuolla Discordissa. Ja mitä muuta? Muistakaa ilmoittautua Scrimeille, jos niitä ilmoitetaan tapahtuvaksi. Scrimit on mun mielestä viikon päästä sunnuntai. No niin, sinne vaan sitten mukaan. On hyviä tilaisuuksia reenata sitten varsinaisia Kanaliikan pelejä varten. Vieläkö voi jotain muistuttaa? Lopetetaanko tämä? Muistakaa katsoa tämä Kanatalk, mikä juuri nauhoitettiin. Tosi hyödyllinen muistuttaa tässä Kanatalkissa. Eikä ookin. No niin, lopetetaan tämä. Kiitos ja hei hei. Heippa.